Leikataan tästä. Joo. Heitä. Ota. Ota. Niin, moikka kaikki. Me ajateltiin, että tehdään tällainen yhteisvideopostaus ja me ajateltiin tehdä sellaisia kysymyksiä siihen, että me kysytään toisiltamme kaikkea ihan randomia. Niin, ja sitten me vastataan siihen niinku sen toisen kysymykseen. Ja sitten me tehdään vielä tämän lopuksi kanelihaaste, jos se nyt onnistuu. Joo. No, jos minä vaikka aloitan. Okei. Kissa vai koira? Koira. Syksy vai talvi? Talvi. Punainen vai valkea? Valkoinen. Miksi? Koska se on molemmin väri. Kanon vai Nikon? Kanon, mutta mulla on Nikon. Haluaisitko ruskeat vai siniset silmät? No, varmaan siniset. Minkä väriset hiukset sä haluaisit? Oranssit tai sit semmoset tosi vaaleat. Ruskeat. En mä tiedä. Varmaan oranssit. Fysiikka vai kemia? Kemia. Minne sä haluaisit muuttaa isona? Helsinkiin. Joo, no tässä oli nyt jotain ja myö nyt tehdään vielä kohta kanelihaaste tuossa ulkona ja silleen. No. Ei varmaan muuta. Joo, no. No, moikka. Noniin, sonne päällä. Suurin piirtein saman verran. Joo. Mä hyvin takaisin. Niin, nyt otetaanko? Noniin. N, Y, T, nyt.